Syökö saippua? Siis sampoota. Äiti. Miksi sä oot laittanut sen siihen? Ihan sama. No, mitä nyt tehdään täällä? En oo ihan varma. Hetki. Hyvä. Pitää siivota noi sotkut. Joo, ei me niitä paljon varmaan niin syödä tai juoda. Niin varsinkaan tämän shampoon takia. Ihan sama. No. Pitää olla vaan hiljaa, ettei äiti herää. Oi. Tytöt. Teidän pitää olla koulussa. Sori. Me mennään sinne. Joo, mennään vaikka. Tetsikko jäi päälle. Anteeksi kun olimme myöhässä. Vähän liiankin myöhässä. Tunti on päättymässä jo. Kohta koulukin loppuu. Au. Au. Voi hitsi. Äiti suuttuu mulle. Koulu päättyy nyt. Voi hitsi. Ihan sama. No. Mitä me nyt tehdään? En mä tiedä. Hei, mennäänkö mettään? En mä tiedä, uskallanks mä. Se on vähän kosteeta ja märkä. No siis mä en varmaan kyllä tuu. Mutta mun äiti on kieltänyt. Ei sillä ole mitään väliä, vaikka sun äiti kieltää, siis oikeesti. No, voidaanhan me mennä. Ei ainakaan vielä.